Juha Leppänen, sä oot toinen Kameratori-nimisen yrityksen omistajista. Kerropa, minkälainen tämä Kameratori-yritys oikein on? No, me ollaan internetissä oleva kauppa, joka myy käytettyjä kameroita ja oikeastaan kaikkea, mitä sitten valokuvausalaan liittyy siinä sitten ohella. Mistä tämä yritys on saanut niinku ideansa? No, mä lukioaikana tein sitä, että itse olin niinku harrastin valokuvausta ja olin kiinnostunut valokuvauksesta aika paljon ja ostin vaan niinku eri foorumeilta, Huutonetista, Kameralaukusta tai Digikameranetista, ostin semmoisia isoja kasoja kameroita ja halusin testata vaan kaikkea ja sitten mä myin ne sitten eri foorumilla yksittäin ja sitten mä huomasinkin, että siitähän jää vähän itselle rahaa ja lukiossa sitten joku viimeisenä vuotena niin katsoin tiliotettani ja siellä oli käynyt 42 000 eurolla kameroita sen vuoden aikana ja mä totesin, että ei tää nyt enää ole ihan semmoista niin kuin, ei sitä nyt tietenkään voittoa ollut se 42 000 euroa, mutta siis tää ei enää ole ihan niin kuin tervettä tai pientä harrastustoimintaa. Siis oliko se vähän niin kuin pakon myötä, susta tuli yrittäjä vai miten se tapahtui? No, toisaalta joo, siinä mielessä, että mulla oli se tietotaito, jonka mä olin itselleni kerryttänyt ja Suomessa ei ollut yhtään liikettä ja oli hirveän iso tarve semmoiselle liikkeelle, joka palvelee tässä käytettyjen kameroiden markkinoissa ja varsinkin niin kuin filmikameroiden markkinoissa. Ja kun mulla oli se tietotaito, mä sen lukiovuosien jälkeen suoritin sivarin ja olin puoli vuotta Aasiassa, eli tavallaan mulla oli nollattu se alkuvarasto, mun ei olisi tarvinnut tavallaan sen takia, että mulla on hirveä määrä kameroita jossain nurkissa, niin ruveta yrittäjäksi tämän suhteen, mutta sitten kun mulla oli se tietotaito ja mä halusin tehdä sitten sitä niin kyllä sitten se oli hyvin luontevaa ja opiskelupaikatkaan ei ehkä avautunut sinne, minne olisi toivonut, niin tämä oli sitten se prosessi ja sitten sitä vaan huomasi, että kyllä tässä on pakko yritys perustaa. No, minkälainen yritysmuoto tämä Kameratori oikein on? No, itse asiassa me aloitettiin toiminimellä, koska mä tein sitä itse yksin niin pitkään ja mä pyöritin alkuun kaiken itse, eli postituksen ja hallinnon ja kirjanpitäjälle lähettää juttuja ja kaikkea muuta. Ja sitten jossain vaiheessa mun oli pakko palkata joku soittelemaan läpi kameraliikkeitä ympäri Suomea, että kun alkuun me ei oltu vielä niin tunnettu, että ihmiset myi meille. Nykyään me ei tarvi enää soitella minnekään, vaan meille tulee koko ajan enemmän tavaraa kuin mitä me haluttaisiin ostaa. Ja sitten puolen vuoden jälkeen niin Jussi ekaksi soitteli niitä puheluita ja sitten se totesi, että hei, että tässähän taitaa olla ihan oikea markkinarako tälle yritykselle ja halusi mukaan ja toi Tradenomin oppinsa sitten tähän yritykseen ja perustettiin osakeyhtiö joulukuussa 2010. Miten teidän yritys, onko se paljon kasvanut sitten tässä 3 vuoden varrella? Kyllä meidän yritys on kasvanut ja kyllähän se näkyy liikevaihdossakin, missä tänään nyt kolmantena vuotena mennään johonkin 700-800 000 ja se näkee siinä, että meillä on enemmän ihmisiä töissä. Ei tässä nyt ihan suunnattomia voittoja olla tehty, taikka minä tai Jussi pystytään mitään uusia autoja ostelemaan tai mitään muuta vastaavaa, mutta mä oon kuullut jotain villiä huhua, että on olemassa nyt joku tämmöinen lama-aika tai tämmöinen niin vähän taantuma, niin sehän on sitten tosi mielenkiintoista, että minkälaista tämä business on sitten, kun taantuma on ohi, että kyllä tämä silleen on tosi hyvin lähtenyt liikenteeseen 3 vuodessa kuitenkin. Eikä lama ole vaikuttanut teidän yritykseen? No, mä en oikeasti tiedä, että minkälaista se olisi niin kuin tehdä tätä, jos ihmisillä olisi mukaan niin kuin ekstra rahaa. Kyllä tämä, niin kuin, mehän ollaan tämmöinen yritys, joka on tavallaan täysin turha, että ei kukaan niin kuin kuole, jos ei se saa kameraa. Mutta ja silti ihmiset löytää rahaa ostaa kameroita. Eli kyllä sitä rahaa Suomessa on ja sitten ihmiset haluaa panostaa varsinkin tämmöiseen
laatutavaroihin. Filmikamerat on siinä mielessä, että kun niiden arvo vaan nousee, niin se on myös tavallaan niin kuin sijoitus. Että se on vähän niin kuin kultaa ostaisi, mutta ei nyt kuitenkaan. No, missä haluaisit sitten kehittyä vielä yrittäjänä? Jaa, kehittyä. No, ehkä mulle se olisi oleellista, että kun tavallaan yritys kasvaa ja muuttuu se muoto siinä mielessä, että on enemmän ihmisiä mukana, on enemmän ihmisiä, jotka on yrityksestä, saa tulonsa ja se niin kuin laajenee ylipäätänsä, että pysyy sama fiilis, että se on suhtkot pieni yritys ja että se on suhtkot semmoinen lämmin yritys tai siinä mielessä, että ihmisten on helppo lähestyä ja että ei ole mikään suunnaton mikä tämä porras, että pitää hyppiä yli. Ja en halua semmoista hirveän niin kuin kliinistä, semmoista kasvotonta yritystä. Mutta sitten samalla sitten kuitenkin, kun asiat isonee, niin jonkin verran sitten etääntyy siitä asiakkaista tai siitä normaalista toiminnasta, niin sitten haluaa vaan, että saa edelleen niin kuin tunnettua, että mistä on kyse ja mitä kamera maailmassa Suomessa tapahtuu. No, voisitko sä vielä sanoa sitten tähän loppuun jotain vinkkejä semmoiselle nuorelle yrittäjälle, joka olisi niin kuin luomassa uutta yritystä? Joo. No, jos on tämmöinen niin kuin internet-aikakauden yritys, niin mahdollisuudet on, että kaikki opetus kautta, kaikki mitä sä tarvitset, löytyy oikeastaan netistä. Eli sä pystyt itsesi kouluttamaan huomattavasti paljon nopeammasti ja huomattavasti paljon pidemmälle kuin mitä esimerkiksi koulun kautta pystyt. Joissain aloissa tietenkin niin kuin ei päde lääkäriksi, että voi nettikurssilla mennä, mutta joissain aloissa niin kyllä se kaikista ajankohtaisin huipputuotanto, niin sen sä pystyt oppimaan itsenäisesti. Ja se on hyvin oleellista, että kun sä lähdet yrittäjäksi, niin sä oikeasti tiedät siitä alasta jotain, mihin sä meet. Että se, että YouTubessa voi kuluttaa kissavideoihin aikaa vaikka kuinka paljon, mutta jos sä haluat oikeasti ansaita yrittäjänä, niin sun pitää oikeasti aika paljon opiskella itsenäisesti asioita ja ottaa siihen aikaa. Ja mieluusti ennen sitä, kun sä lähdet yrittäjäksi, eli kun sä saat rahaa työpaikasta tai opiskelusta tai jostain muusta, niin sinä aikana tehdä se opiskelu ja sitten kun sä oot yrittäjä, niin sulla on jo tietotaito, mitä sä voit oikeasti myydä. Kiitoksia paljon haastattelusta.